No niin, ruvetaanpas alkamaan siitä. Eli tämänkertaisen luennon otsikko on Kalifaatin miekka. Ja mitä siinä alaotsikkoon tuli kirjoiteltua, kuinka Arabien onnistui lyödä Bysantti ja vallottaa Persian valtakunta. Tähän, jos me katsotaan ajanjaksoa, jossa me siirrytään niin kuin myöhäisantiikista keskiajalle, niin siinä on tietysti monta sellaista niin kuin tapaa vetää se raja, ja kaikki on niin kuin enemmän tai vähemmän keinotekoisia. Mutta jos me otetaan sellaiset niin kuin valtiolliseen järjestykseen perustuvat rajat, niin siinä se looginen siirtymä olisi siinä välillä, että 476 barbaaripäällikkö Odovacar vallottaa Rooman, syrjäyttää viimeisen Rooman keisarin Romulus Augustuksen ja kruunaa itsensä Italian kuninkaaksi. Sen jälkeen Länsi-Rooma ei ole olemassa. Ja sitten jos me mennään semmoiset vajaat 200 vuotta, no reilu 150 vuotta eteenpäin, niin Lähi-idässä tällainen vastaava valtiollinen katkos tulee sitten, kun muslimi-arabien armeijat vyöryy Lähi-idän, Pohjois-Afrikan, Levantin alueen yli, ja Persian valtakunta, jota Sassanidien dynastia hallitsee, lyödään perinpohjaisesti, ja Iranissa alkaa 202 vuosisataa, jota sitä miehittää ulkopuoliset. Persian valtakunta tosiaan on siinä vaiheessa ollut iranilaisten dynastioiden hallussa lähes 1000 vuotta, eli edellinen ulkopuolinen vallottaja, joka sinne tulee, niin oli Aleksanteri Suuri. Ja 300-luvulla ennen ajanlasku alkua ja sitten 600-luvulla niin ajanlaskun alun jälkeen tulee arabit. Ja Bysantti selviää siitä iskusta, mutta rajusti heikentyneenä siihen aiempaan nähden. Ja voidaan sanoa, että sillä on tämmöisen valtiollisen järjestelmän näkökulmasta niin kuin tämä islamin nousu, Persian tuho, tai sanotaan näin, että pitkä kanveesiin lyöminen ja Bysantin heikkeneminen on siellä se raja. Mutta miten tämä oikein oli niin kuin mahdollista? Mitä siinä oli tapahtunut? Se ensimmäisenä on tuommoinen approksimaatio siitä tilanteesta 600 vuoden tietämissä, jolloin niin kuin se vanha status quo vallitsi tuolla Lähi-idän suunnalla. Nämä rajat on aina enemmän tai vähemmän niin kuin mielivaltaisia. Että tässä nyt niin kuin se ainoa selkeä raja kulkee tuolla Mesopotamian nykyisen Irakin alueella, tuo Eufratjoen rantaa pitkin, ja sitten pohjoisempana se on vähän epämääräinen, eli jos näitä vanhan maailman valtionrajoja katsoo, niin siellä on aina sitä tiettyä niin kuin tulkinnan varaa ja niin edelleen. Arabian niemimaan alueita ei tuossa vaiheessa kukaan suoraan hallinnut. Siellä kyllä Persialla siis oli välillä pyrkimyksiä, välillä se hallitsi alueita, jotka kuuluu siis nykyisin tuonne Omaniin, eli heti tuossa Iranin eteläpuolella olevat alueet sekä Jemenin alue. Ja tämä Jemen, eli tuollaisessa maailmassa, roomalaisessa maailmassa Arabia Felix, oli kaupungistunutta, tiheästi asuttua maaseutualuetta ja sillä niin kuin hyvin kehittynyttä. Mutta tämä Arabian niemimaa keskialueita ei sitten kukaan oikein kyennyt vallottamaan tai pitämään kurissa, ja se oli sellainen niin kuin valtioton alue moneltakin osin. Siellä oli siis kaupunkivaltioita kyllä ja tämmöisiä niin yhden keitaan, joidenkin keitaiden ympärille keskittyneitä alueellisia valtioita, mutta siitä niin kuin Jemenistä pohjoiseen se oli melkoista erämaata se alue kuitenkin. Keisari Augustus, Rooman ensimmäinen keisarihan elätteli toiveita tuon Arabian niemimaan vallotuksesta, mutta se oli yksi näistä Rooman epäonnistumisista, eli sinne Jemen päämääränä, tai siis Arabia Felix päämääränä sinne roomalaiset meni, mutta siinä he epäonnistuivat, sitä ei yritetty. Mutta Iran eli Persia hallitsi sitten välillä oman Jemen-sektoria myöskin myöhäisantiikin aikaan. Ja mä käytän nyt tässä nimitystä Iran siinä mielessä, että Sassanidi, eli tämä Persian hallinnon dynastia, 200-luvulla ajanlaskun alun jälkeen, niin se tulee niin kuin sellaiseen valtiolliseen käyttöön tämä sana Iran. Sitä ennen se ei ole niin kuin varsinaisesti valtioon viitannut, vaan nämä persialaiset jakoo maailman kahtia, Iran, an-Iran, eli Iran ja ei-Iran, arjalaisten maa ja ei-arjalaisten maa, vaikka toki jo 500-luvulla ennen ajanlaskun alkua siellä oli koko joukko ei-arjalaisia kansoja sitten osa tätä Persian valtakuntaa.
Mutta tämä 600-luvun tilanne, siis Arabianniemen 600-luvun alun tilanne, Arabianniemimaalla ei mitään tämmöistä yhtenäistä voimatekijää ja kaksi suurvaltaa, jotka jakoi tämän Lähi-idän alueet. Tuossa vaiheessa tosiaan Persian Sassanidin-dynastia vallassa lähes 400 vuotta ja sitä edelsi iranilaistaustainen Arsakidien Parthialaisdynastia, joka seurasi näitä Aleksanterin suuren jälkeläisiä sitten siellä. Bysantti taas suurvalta 500-luvun jälkipuoliskolla. Bysanttihan näyttää melkein vallottavan niin suurimman osan tästä vanhasta Roomasta takaisin. 500-luvun lopun Bysantti on todella mahtava valtakunta ja niin tämä on se tilanne. Mut miten tästä sitten päädytään sellaiseen, että verrattain niin lyhyessä ajassa suurvallat lyödään ja syntyy ihan uusi suurvalta. Nyt meni vähän järjestysmäärin tuossa noissa dioissa, niin hypätään tähän. Tässä on Rashidun kalifaatin hallitsema alue, joka oli siis tämä profeetta Muhammedia seurannut neljän kalifin aikakausi, joka niin hyvin nopeasti tuossa kartalla nähdään, miten se levittää nämä vallassaan olevat alueet. 630-luvun alussa, jolloin Muhammed kuolee, niin se on käytännössä Arabianniemimaalle rajoittunut voimatekijä. Toki joitakin kelloja olisi ehkä voinut soida jossakin siinä vaiheessa, kun nämä Adeninlahden ja Persianlahden rannikkoseutujen niin kaupungit ja muut jää tähän uuteen valtaan, mutta että, ei siihen ei sinänsä kiinnitetty huomioon. Ja hyvin nopeassa vaiheessa sitten 700-luvulle tultaessa sitten tämä kalifaatti ulottuikin sieltä Iberian niemimaalta, Intian niemimaalle, Atlantin rannikolta Keski-Aasiaan. Jos karttaa katsotaan, niin se äärimmäinen oikealla yläkulma, eli kun mennään siitä Afganistaninkin taakse, niin se kalifaatin rajaksi tulee käytännössä siis Kiinan raja. Ja siellä 700-luvulla Kiinan keisarikunnan joukot ottaa Arabien kanssa yhteen ja näiden kahakointien myötä sitten se vakiintuu se status quo sitten Keski-Aasiassa. Mutta tämä on sotilashistoriassa hyvinkin poikkeuksellinen valloitus. Usean sukupolven aikana tapahtuva, eli toisin kuin tämä Aleksanterin suuren homma, niin se homma ei kaadu tämä valloitussota siihen ensimmäiseen vallanvaihdokseen, mutta 700-luvun aikana sitten tämä kalifaatti lakkaa olemasta niin kuin yhtenäisenä valtiona. Sen jälkeen voisi sanoa, että sitä kalifaatista tulee niin kuin idea sille islamilaiselle valtiolle, koska niin kuin 700-luvun jälkeen ei ole enää ollut tämmöistä yhtenäistä kalifaattia olemassa. Ja tuossa on tämä niin kuin aikajanalle laitettuna tämä tapahtumaketju siinä, että mitä siinä niin kuin tapahtuu. Ja siis muutamassa kymmenessä vuodessa tämä dynamiikka tuolla Lähi-idässä muuttuu. Ja jos me historiaa katsotaan tuota ennen ja tuon jälkeen, niin tämä Lähi-itä, joka on käytännössä siis Euroopan, Lähi-idän, Afrikan ja Aasian niin kuin solmukohdassa, ja tähän maailman aikaan sitten myös se silkkitien rooli on vielä kohtuullisen suuri, niin se on alue, jossa ne vakaat jaksot on tyypillisesti ollut sitä sellaisia, jolloin siellä on yksi johtava suurvalta, tai sitten pari, jotka on suhteellisen sopuisasti kyenneet jakamaan sen alueensa. Tämä muutos, mikä tässä tapahtuu, niin on hyvin dramaattinen. Toi Bysantti, kun se menettää Egyptiin, niin se menettää tärkeimmän tulonlähteensä. Eli jos tuosta karttaa vilkastaan, niin tuossa tuo Arabian niin tuon Punaisen meren kautta tuonne, missä tuo nykyinen Suezin kanava, sinne suuntaan menee tämä Intian niin kuin merireitti, joka on sitten tämän kaukokaupan se tärkeä. Aleksandrian kaupunki siellä Egyptissä on tärkeä. Meillä ei ole tarkkaan tietoa siitä, että kuinka suuren osan Bysantin tuloista Egypti toi, mutta me tiedetään niin kuin yhtenäisen Rooman valtakunnan ajalta, että jopa 40%, vähintään noin 30% valtakunnan tuloista tuli tämän kansainvälisen kaupan verotuksesta Egyptin alueelle. Eli käytännössä tämän Bysantin menetettyä Egyptin alue
niin se menettää tämän taloudellisen perustan, joka mahdollisti sen suurvalta-aseman säilyttämisen, ja sitten vähän myöhemmässä vaiheessa, kun se menettää tuolta Anatolian, eli nykyisen Turkin itäosista, nämä väkirikkaat alueet ja perinteiset sotaväenottoalueet, niin se on sitten sen Byzantin lopun alku. Mutta Byzanttihan sinnittelee kuitenkin tämän jälkeen vielä, ja keskiajalla itse asiassa nouseekin sitten uudelleen suurvallaksi, kunnes 1400-luvun puolessa välissä niin Mehmet valloittaja sitten viimein pystyy Konstantinopolin lyömään. Ja niin Konstantinopoli, eli tämän päivän Istanbul, sehän siis säilyttää sen Konstantinopolin nimensä 1700-luvulle saakka. Eli sen jälkeen sitten siitä aletaan käyttämään tätä Istanbul-nimitystä, joka on vaan tuommoinen turkkilaistunut niin kuin, sana, joka kreikaksi tarkoittaisi niin kuin, englanniksi olisi the city, eli määräinen muoto kaupunkia tarkoittavasta sanasta. Mutta että miten tämä itse asiassa on niin kuin mahdollista, että tämä tapahtuu näin nopeasti ja helposti, ja sitten siitä valloituksesta tulee siinä mielessä pysyvä, että tätä valloitusta seuraavien vuosisatojen aikana sitten laajat alueet islamilaistuu. Egypti, joka on vanha kristitty keskus, niin on muslimienemmistöinen viimeistään 1000-luvun alkupuolella. Iranissa taas 800- tai 900-luvulla sitten ollaan siinä pisteessä, että maasta on tullut islamilainen maa ja saratkustralaisuus on vähemmistöuskonto. No, siinä on sellaisia seikkoja luonnollisestikin, mitkä johtuu tästä, että mitä siellä Arabian niemimaalla tapahtui. Nämä imperiumit olivat tottuneet siihen, että sieltä etelästä hyökätään pohjoiseen. Tehdään ryöstöretkiä sinne Levantin alueelle, Välimeren itäisille osille, Syyriaan ja Mesopotamian alueille. Ja käytännössä niin kuin näistäkin syistä ne kaupungithan siellä oli hyvin linnoitettuja. Mutta nämä hyökkäykset ei koskaan ollut niin kuin sellaisen pysyvään valloitukseen tähtääviä, eli ne oli enemmänkin niin kuin ryöstöretkiä. Toisaalta sitten ne oli skaalaltaan verrattain vähäpätöisiä, eli Arabian niemimaalle ei ollut syntynyt missään vaiheessa sellaista laajaa valtiota, ja sellaiset niin kuin voimakkaammat sotilaalliset ja poliittiset tekijät oli hyvin tämmöisiä löyhiä heimokonfederaatioita, joissa sitten tyypillisesti oli, että semmoinen karismaattinen sotapäällikkö saattoi koota omaa porukkaa suuremman joukon, mutta että siinä vaiheessa, kun se päälliköstä aika jätti tai riitoja tuli, nämä heimokonfederaatiot hajosi. Eli nämä Byzantti ja Persia oli tottunut siihen, että tämä aavikoiden arabiheimojen uhka on semmoinen, että siihen voidaan sotilaallisesti varautua. Se on lyhytaikainen, sieltä ei tule mitään tällaista vallottaja-armeijaa. Ja niin kun, nämä tällaiset niin kun, pysyvät varuskunnat pääsääntöisesti pystyy torjumaan hyökkäykset. Linnoitetut kaupungit ei erityisemmin ole vaarassa, koska näillä paimentolaisilla ei ole sotakoneistoa eikä sitten tällaista niin kuin piiritysteknologiaa tai osaamistakaan. No, tämä Muhammed perustaa sitten uuden uskontonsa, alkaa nähdä luolassa näkyjä ja arkkienkeli kuulemma hänelle ilmestyy ja alkaa saamaan näitä näkyjä, joiden pohjalta sitten aikanaan kirjoitetaan Korani. Hän alkaa sitten saarnaamaan tätä uutta uskontoa. Muhammed on kauppias, mutta niin kuin Arabian niemimaan 600-luvun kauppiat, niin siinä sivussa sitten kyllä harrastetaan mitä muutakin siihen kuuluu. Sitten tilaisuus tekee varkaan tai rosvon niin sanotusti. Hänellä ei mitään sellaista korkeata syntyperää tai muuta vastaavaa. Mutta niin vaan hän perustaa uuden uskonnon ja suurtenkin vaikeuksien kautta, johon muun muassa kuuluu pakolaisuus tuolla etelässä Etiopian hovissa. Etiopiahan on maailman toiseksi vanhin kristitty valtakunta. Aksumin periä tässä vaiheessa jo voidaan puhua niin kuin Etiopiasta oikeastaan, vaikka nykykartalla sen painopiste onkin siellä nykyisen Eritrean alueella, mutta myöskin siellä Etiopian ylängöllä. Ja sieltä sitten Muhammed ja muslimit tekevät comebackin ja onnistuvat tämän uuden uskonnon, sotaretkien, poliittisten liittojen ja muun myötä niin kuin saamaan tämän Arabian niemimaan ensimmäistä kertaa haltuunsa. Ja tämä on sellainen, mikä menee tuolla pohjoisessa niin kuin ohi. Siinä on syynsä, miksi tähän Arabian niemimaahan ei kauheasti kiinnitetä huomiota, siihen me palataan tuossa vähän myöhemmin. Mutta tämä muuttunut tilanne
menee niin kuin ohi. Nyt Arabian niemimaa on yhdistetty uuden uskonnon varaan. Muhammedin kuolema kylläkin siellä laukaisee tämmöisen sisäisen välien selvittelyn ja tämä meinaa hetken näyttää sille, että tälle käy niin kuin niille aiemmillekin huomattavasti suppeimmille heimokonfederaatioille, että se hajoaa omaan mahdottomuuteensa ja ei synny sellaista niin kuin poliittista johtoa siihen. Mutta tämä uusi uskonto, jota sitten provokoi nämä seuraavat Muhammedin seuraajat, joita aletaan kutsumaan kalifeiksi, niin tämä on se, niin kuin se liima, mikä pitää loppujen lopuksi tämän systeemin koossa. Ja niin näille Persian ja Byzantin valtakunnille ainakin islamilaisen historiankirjoituksen mukaan lähetetään sitten niin kuin viestit siitä, että nyt on tilanne tämmöinen, että teidän täytyy alistua islamilaisen tai muslimien valtaan tai kääntyä islamia ja näin, mutta näiden niin kuin totuudellisuudesta emme tiedä. Siis on säilynyt yksi tämmöinen kirje, mitä väitetään niin kuin Muhammedin kirjeeksi, en nyt muista, oliko se Byzantille lähetetty vai Persialle, muistaakseni Byzantille, mutta sen aitoudesta ei ole tietoa. Mutta että tämä muuttunut tilanne, että nämä hajannaiset arabiheimot onkin tämmöisen uuden uskonnon ja ideologian yhdistämiä, ja siihen kuuluu koko tämä Arabian niemimaa mukaan lukien ne eteläiset alueet, niin tämä on täysin uusi tilanne. Nämä Arabian niemimaan heimot on myöskin sotien karasemia, siis tämä tilanne on siellä perinteisesti ollut sellainen, että nämä paimentolaisheimot elää lähes tämmöisessä niin kuin jatkuvassa sotatilassa. Ryöstöretket ja muu on niin kuin arkielämää. Siellä toki on näitä niin kuin tärkeitä keidaskaupunkeja ja tärkeitä keidaskaupunkeja ja sitten alueellisesti merkittäviä tämmöisiä maatalousalueita, niin kuin ne edellä mainitut sektorit, mutta että se niin kuin pääpaino on näissä paimentolaistaustaisissa arabiheimoissa. Ja kalifeilla, sitä ennen Muhammedilla, on sellainen sotakone hallussaan tässä sitten, mitä kellään ei ole aikaisemmin ollut. Sotimaan tottunut, karuihin olosuhteisiin tottuneet arabijoukot, ja sitten tämä, mikä sitten erottaa heidät niin kuin oikeastaan kaikista muista, sellaista kunnollista pyhän sodan konseptia tuossa vaiheessa mikään näistä niin kuin, kilpailevista uskonnoista ei ole kehittänyt. Vähän sellaista niin kuin ideaa on olemassa tuolla Persian zarathusтрalaisuudessa, mutta kellään ei ole tämmöistä niin kuin sotaan soveltuvaa ideologiaa. Eli sieltä sen Muhammedin valloitusten kautta haetaan sitä mallia niille tuleville valloituksille, ja toisaalta sitten tämä uskonto antaa sen taivaspaikan lupauksen. Että jos oikealla asialla käytävässä sodassa kuolet, niin paratiisipaikka on luvassa. Ja tämä on se ase, mikä näillä ensimmäisillä kalifeilla on. Armeija, jota ei ole koskaan tuossa vaiheessa ennen nähty. Uskonnon luoma koheesio sille, joka tuo myös tämmöisen ideologisen tarkoituksen. Ja sitten tämmöinen jatkuvaan sotaan, ryöstöretkiin tottuneet heimot ja heimosoturit, joille on ihan luonteva se ajatus lähteä levittämään valtakuntaa ja tekemään niitä valloituksia, kun aikaisempien sukupolvien sotaretket ei käytännössä yltäneet noita Mesopotamian isoja jokia kauemmaksi, eivätkä kovin niin lähelle Välimertakaan, mutta nyt on niin kuin sellaiseen isoon sotareissuun se mahdollisuus. Mutta edelleenkin osalta voidaan todeta, että tämä mittasuhde on edelleenkin niin kuin armottomasti lähtökohtaisesti sitten arabeja vastaan, jos ruvettaisiin katsoa, että miltä se suurvaltatilanne siinä starttipisteessä niin kuin näytti. Eli mitä siinä sitten oikein tapahtui? No siinä taustalla oli se, että itse asiassa niin kuin tämä kartta, mikä tässä nyt niin kuin näkyy, tai approksimaatio siitä tilanteesta, tämä ja seuraavien vuosikymmenen tilanne, niin tämä oli itse asiassa molemmille suurvalloille hyvin vaikeaa aikaa. Molemmilla suurvalloilla oli omat spesifit ongelmansa tuossa vaiheessa, ja sitten koko joukko sellaisia ongelmia, mitkä yhdisti. Eli oikeastaan voi sanoa, että islam yhdisti Arabian nimiheimaan heimot ja aika lailla täydellisessä tilanteessa, jossa nämä kaksi
vanhaa suurvaltaa oli tällaisen syvän heikkouden vallassa. Ja lähdetään sitten liikenteeseen ja vilkaistaan sitten ensin näistä tätä Bysanttia. Joo, Byzantin valtakunta oli tosiaan Rooman perillinen ja ortodoksinen kristinusko oli kehittymässä tuossa vaiheessa. Siis nämä vuosisadat sieltä myöhäisantiikista sydänkeskiajalle, siinähän se tämä katolilaisten ja ortodoksien raja niin kuin alkaa piirtymään, mutta käytännössä siinä oli syntymässä tällainen, tai syntynyt ortodoksinen kristillinen valtio. Mutta tämä Byzantti ei ollut tämän edeltävän Rooman valtakunnan tapaan uskonnollisesti suvaitsevainen, vaan siellä oli voimistunut tämmöiset hyvin ahdasmieliset suuntaukset ja vääräuskoisia vainottiin, mutta myöskin näitä niin kerettiläiseksi katsottuja kristittyjä. Tämä oli yksi sellainen seikka, mikä niin kuin tätä valtavan valtakunnan niin kuin väestöä vieraannutti tästä keskusvallasta, koska itse asiassa tämä Byzantin ortodoksinen kristitty väestö niin vielä rajautui etnisesti, ei nyt kauhean tiukasti, mutta kohtuullisesti sen kreikankieliseen väestöön. Toki sitten Euroopan puoleisilla alueilla tilanne oli vähän toinen, mutta että tämän Byzantin hallinto käytännössä vainosi myös sitten näitä kerettiläisiksi katsottuja kristittyjä. Ja tällä oli valtakunnan koheesion kannalta hyvin merkittävä vaikutus, koska sieltä Pohjois-Afrikasta Mesopotamia olevalla alueella nämä kristityt oli lähinnä muita. Eli tämä kristiusko, kun se lähti leviämään niin myöhäisantiikin aikaan, niin sehän oli semmoinen hyvin rönsyilevä, eikä ollut tämmöistä keskusjohtoa. Että kristinusko näytti hyvin erilaisille eri alueilla. Ja tämä Lähi-Itä oli vähän oma juttunsa. Siellä Rooman valtakunnan läntisillä alueilla katolinen kirkko, mikä alkoi järjestäytymään Rooman piispan ympärille, oli oma lukunsa, ortodoksit sitten oma lukunsa, ja lännessäkin sitten sitä vääntöä käytiin niin sanottujen areiolaisten ja sitten katolilaisten välillä. Areiolaiset oli, nyt en muista sitä opillista eroa, mikä he erotti katolilaisesta, mutta esimerkiksi nämä gootit, germaaniheimon gootit, jotka oli päänsärky niin Roomalle kuin sitten myöhemmin Bysantille, niin gootit oli areiolaisia kristittyjä. Ja tämä Lähi-Itä Pohjois-Afrikka-alueella kehittyi sitten omanlaisessa kristityt kirkot, ja näistä on edelleenkin jäänteitä. Se, että esimerkiksi Egyptin koptithan on sieltä polveutuu, tai sitten tämä Etiopian kirkko, joka on opillisesti myöskin sellainen sekoitus, että tietyllä tavalla lähempänä tätä Egyptin koptilaista kirkkoa, ja sitten on piirteitä niin juutalaisuudesta kuin sitten ortodoksista kristiuskosta, vaikka kumpaakaan ei varsinaisesti kuulu. Mutta tämä Byzantti täällä ahdasmielisellä politiikallaan onnistui vieraannuttamaan tätä väestöä, jolloin se lojaliteetti heikkeni suhteessa sitä Konstantinopolin valtaa kohden. Ja tällä oli siinä mielessä merkittävä seuraus, että kun antiikin maailmassa, kun ruvetaan katsomaan niitä sotaretkiä ja muita, niin kyllähän niitä syvälle vihollisalueelle pystyttiin tekemään, mutta valloitus oli toinen juttu. Jos me katsotaan sitä 200-luvulta seurannutta vuosisatoja, näitä Rooman ja sitten Byzantin ja Persian otteluita, niin siellähän kyllä edettiin Persiankin tapauksessa, heidän pääkaupunkisakin hävitettiin ja ryöstettiin, mutta se pysyvät valloitukset oli vaikeita. Mutta tätä arabivallan vakiintumista helpotti Byzantin tapauksessa todella paljon se, että väestön lojaliteetti oli heikentynyt. Verotus oli ollut hyvin raskasta, ja sitten tämä uskonnollinen ahasmielisyys ja vaino, niin tämä arabivalta ei näiden Levantin alueen, Mesopotamian, Pohjois-Afrikan kristittyjen näkökulmasta tarkoittanut sitä, että se isäntä olisi vaihtunut huonompaan. Islamilaisen vallan alkuaikoina ja
tietyssä mielessä niin kuin näihin päiviin saakkakin tietyllä perusperiaatteelta. Se ajatus oli, että nämä niin sanotut kirjan kansat, joita alun alkaen oli juutalaiset ja kristityt ja sitten pari pienempää lahkoa, niin näiden edustajien ei ole pakko kääntyä islamiin. Eli he voi alistua tällaiseen niin sanotun himmi-asemaan ja maksaa veroa. He ei tarvitse palvella armeijassa, mutta he maksaa tämmöistä erityistä veroa siitä, että he saa niin kuin suojelua. Ja itse asiassa tämä islamilaisen vallan niin kuin alkuvaiheessa, niin tämähän oli valtava helpotus sille niin kuin väestölle, Byzantin väestölle, joka oli maksanut ensinnäkin erittäin raskaita veroja, ja joka oli joutunut sitten tämmöisten pakkoväenottojen kohteeksi sitten toistuvissa sodissa. Ja toisin sanoen siis laajoilla alueilla tämä islamilainen valta toi helpotusta tämän väestön olosuhteisiin, jolloin sitten erityisesti niin kuin näillä Syyrian, Mesopotamian, Levantin alueet ja Pohjois-Afrikan seudulla ei ollut tällaisia niin kuin laajoja kapinoita tätä arabivaltaa vastaan. Toisaalta kun se Byzantin ahdasmielinen uskonnollisuus oli myöskin ollut, siihen oli sisältynyt pakkokäännytyksiä, niin nämä alkuvaiheen muslimivallottajat, erityisesti nämä 4 ensimmäistä kalifia, niin eivät harrastaneet pakkokäännytyksiä, ja itse asiassa siinä alkuvaiheessa suhtauduttiin vähän niin kuin skeptisestikin näihin käännynnäisiin, koska se söi siltä valtakunnalta niin kuin veropohjaa. Ja pitkällä aikavälillä nämä alueet islamilaistui kylläkin, koska siellä sitten tämä vallan osalta tietyt asemat oli pelkästään muslimeille saatavilla, ei-muslimeita sai pitää orjina toisin kuin muslimeita, ja sitten tämä islamilaisen perintöoikeuden homma, eli jos siellä suvussa yksikin perijöistä oli muslimi, niin hän sai sitten kaiken. Eli taloudelliset syyt sitten osaltaan sitten kannusti pitkällä aikavälillä kääntymään, mutta tämä tämmöinen niin kuin miekkalähetys ei kuulunut islamin alkuvaiheisiin. Se miekkalähetys kyllä alkaa sitten, mutta se tarina on tyypillisesti sellainen, että siinä vaiheessa vallassa ei enää olekaan arabit, vaan sitten esimerkiksi Pohjois-Afrikan tapauksessa berberitaustaiset johtajat ja Iranin historiassa sitten ne tylyimmät islamilaistajat on ihan iranilaistaustaisia hallitsijoita ollut tuossa varassa vaiheessa. Mutta siis Byzantti onnistui vieraannuttamaan tämän väestön uskonnollisella ahdasmielisyydellä ja sitten hyvin raskailla veroilla ja väenotoilla. Ja tuossa on listannut sitten näitä kapinoita, joita oli siis siinä 500-luvun aikana, niin kuin varsinkin se alkupuolella, toistuvasti ja laajoja kapinoita. Tämä Byzantin valtakunta oli iso, mutta asevoimien resursseja ja voimavaroja vei se, että sitä valtaa vastaan kapinoitiin. Ja ennen kaikkea se oli taas se Lähi-idän alue. Laaja juutalaiskapina 600-luvun alussa ja sitten siellä, eli tämä niin kuin, arabit iski siinä tilanteessa, jossa itse asiassa niin kuin tämä Byzantti oli taistellut hetkeä aikaisemmin pitääkseen nämä alueet hallinnassa. Byzantin järjestelmä myöskin 500-luvun jälkipuoliskolta alkoi epävakautumaan, ja siellä oli tämän hallinnon sisäisiä vallankaappauksia, murhia ja niin edelleen. Ja tämä oli Byzantille sillä hankala tausta, mistä se niin kuin lähti puolustautumaan tätä islamilaista uhkaa vastaan. Ja toisaalta sitten se, että siellä oli kädet täynnä ollut tämän valtakunnan pitämisessä koossa ennen kuin tämä hyökkäyssota alkoi. Ja sodankäynnin näkökulmasta itse asiassa yksi taistelu, Jarmukjoen taistelu, Byzantti, joka oli tämän heikentynyt, kärsi siinä tappioita, joita se ei pystynyt enää millään tavalla korvaamaan. Ja käytännössä siis tämä Byzantti lyötiin yhdessä taistelussa. Tämä on tietysti yksinkertaistus, mutta että Byzantilla ei ollut voimavaroja, joilla se olisi pystynyt korvaamaan nämä tappiot. No, tässä oli muutakin taustalla, mutta jatketaan matkaa sitten vähän historiassa taaksepäin. Tämä Byzantin heikkouden tilaa osaltaan selitti se, että mitä siinä oli niin kuin tapahtunut 500-luvun puolella. Nimittäin Justinianus ensimmäinen, eli Justinianus Suuri, oli Byzantin hallitsijoista yksi merkittävimmistä, mutta hän
soti valtakunnan kassan kuiviin. Tämä Bysantista on arvioitu, että ennen kaikkea se valtava kertynyt varallisuus edelliseltä vuosisadolta ja tämä Aasian kaupan verotus, että 527, kun Justinianus nousi valtaan, niin olisi ollut maailman rikkaan valtio. Siis se toinen kysymysmerkki, että jos Bysantti ei ollut maailman rikka, niin se oli Kiina. Nyt en muista, mikä Kiinan inkarnaatio. Tämä oli kuitenkin Kiinan dynastia, joka laajensi Kiinan valtaa sinne Keski-Aasian suunnalle, sinne nykyisen Xinjiangin suunnalle ja niin edelleen. Tämä Hagia Sophia niin kirkko tai sen kunnostustyöt oli myöskin iso tällainen, ja kun on katsottu sitä rahan käyttöä, meillä on säilynyt jonkun verran sitä dataa, niin käytännössä siis tämä Byzantin talous ajetaan niin kuin konkurssin partaalle. Ja mikä se vastaus sitten on, niin koitetaan se valtion talous sitten pitää läjässä määräämällä entistä raskaampia veroja. Keisari, joka sai tämän lisänimen Suuri, niin on se, joka vei siltä seuraavalta vuosisadalta rapautti sitä taloudellista pohjaa. Mutta Justinianuksella oli missio, hän halusi palauttaa tämän, Rooman valtakunnan suuruuteen. No niin, näitä siinä. Rooman valtakunnan suuruuden tilaan ja onnistui vallottamaan siinä Välimeren alueelta näköjään unohdin sinne sen kartan tästä, niin mennäänpä siitä taaksepäin, että saadaan tuosta kartta näkyville. Siis Justinianuksen aikana Byzantti pystyy palauttamaan suuren osan tuosta Pohjois-Afrikan keskiosista, laajoja alueita Italian niemenmaalta, pääosan Balkanista. Eli käytännössä niin kuin suurimmat alueet, mitä jää tuonne ulkopuolelle, on niin tämä nykyisen Ranskan, Espanjan ja Portugalin alueet. Mutta että Justinianus onnistuu palauttamaan niin kuin suurimman osan tästä Rooman valtakunnasta takaisin keskusvallan haltuun. Mutta nämä sodat ja massiivinen rakentaminen, ortodoksisen kristinuskon propagointi, siis nämä kirkkojen rakentaminen liittyy nimenomaan siihen, että halutaan se oikea Konstantinopolin keskinen kristinusko pönkittää asemansa. Nämä köyhyttää valtakuntaa todella pahasti. Ja Justinianus, joka on jäänyt sitten historiaan lisänimellä Suuri, niin on oikeastaan mies, jonka jäljiltä sitten 600-luvulle tultaessa Byzantti on köyhempi kuin mitä se on kenties ollut koskaan. No, tähän väliin sitten nyt mennään jäätiedon vähän höpöhöjärjestykseen. No, täällähän on pahoittelut. Ihan on jäänyt. Jahas. Tässä onpa pitää näköjään ottaa tänne koneelle jäänyt eri versio kuin mikä minä itselleni lähetin. Nyt pahoittelut tästä näin. Pitää ladata sähköpostista nyt. Vanha versio. Nyt kyllä teen kyllä niin sanotusti vanhan aikaiset. Voisinkin miettimään, että miten näin paljon järjestysvirheitä on noin. Pitkästä aikaa automaattitallennus pettänyt. No niin. Siitä sitten. Näin ja. No niin, nyt ollaan oikeassa. Pahoittelut tässä häslingissä. Jostain syystä koneen automaattitallennus ei ole toiminut. Olikin
sähköpostilla ajantasainen versio annosta. No joo, mutta siis Justinianus onnistui palauttamaan siis suuren osan valtakunnasta niin, uudelleen yhden keskusvallan valtaan. Toi Italia-alue, mitä ei ollut aivan niin yhtenäinen, mitä se tuosta näkyy, toi on nappastu vaan suomenkielisestä Wikipediasta ja se on Wikipedia tarkka. Mutta että, niin kun, tämän seuraus oli se, että valtakunta oli sodittu köyhäksi. Justinianuksen ajatus oli Rooman valtakunnan voiman palauttaminen, mutta niitä resursseja sitten näiden läntisten alueiden pitämiseksi ei ollut. No idässä puolestaan tämä Persian valtakunta oli sitten myöskin ongelmissa. Tämä Persian valtakunnan juttu oikeastaan oli se, että kun 220-luvulla ajanlaskun alun jälkeen tämä parthialaistaustainen Arsakidien dynastia syrjäytetään ja valtaan nousee sitten noin 500 vuoden katkoksen jälkeen persialaiset, Sassan nimisestä miehestä polveutuva Sassanidien dynastia, niin nämä pistää tämän valtion uusiksi. Parthialaiset oli nykyisen Koillis-Iranin Keski-Asia-alueelta kotoisin ollut paimentolaiskansa, ja parthialaisten aikaan niin oikeastaan ne ei päässyt ikinä nämä parthialaiset siitä ikään kuin taustastaan eroon. Tämä parthialaisten hallitsema Persia oli käytännössä feodaalivaltio. Mutta nyt sitten, kun sieltä Persian sydänmaalta olevat sassanidit sai tämän valtakunnan haltuunsa, niin ne pisti koko hallinnon uusiksi. Ja tämä Sassanidien dynastia myös sitten pyrki rakentamaan semmoisen ideologisen sillan sinne Akemenidien aikaan, eli tämä Kyros Suuri, joka oli Persian valtakunnan isä, niin käytännössä kytkemään itsensä näihin Akemenideihin, jotka oli ensimmäinen tämä persialainen suurvalta. Ja se oli tämmöinen kokonaisvaltainen projekti, jossa niin vahvistettiin kaupunkeja, vahvistettiin kaupankäyntiä, rakennettiin tieverkostoja. Sassanidien armeija tämän parthialaisten feodaaliarmeijan sijaan tosiasiallisesti otti mallia niin kuin sieltä Rooman suunnalta. Parthialaisten yksi heikkous oli, että ne armeijat niin kuin koottiin sodankäynti kautta varten ja sitten ne niin kuin kotiutettiin, mutta Sassanidien aikakaudella tuli laaja ammattiarmeija käyttöön ja rakennettiin semmoinen keskusjohtoinen valtio, jonka se taloudellinen perusta oli kauppaverkostoissa ja maaomistuksessa. Ja tämä Persiasta tuli tärkeä linkki idän ja lännen välillä kaupankäynnissä, ja tuossa vaiheessa sitten niin kun ensimmäistä kertaa pitkiin aikoihin tuonne Lähi-idän valtioiden osalta myöskin nousee tämmöisiä globaalissa mittakaavassa todella suuria kaupunkeja. Ja tämä Sassanidien Persia nimenomaan vaurastuu kaupankäynnin varassa, joka taas ruokkii sitten sitä kaupungistumista, joka taas ruokkii sitä kaupankäyntiä ja niin edelleen. Ja Sassanidien Persian myötä myöskin sitten tällaiset niin kuin kehittyneet kasteluverkostojärjestelmät ja muita otetaan käyttöön laajasti Keski-Aasian suunnalla. Siis pitkällä nyt nykyisen Iranin koillispuolella mennään. Tadžikistan on esimerkiksi ihan tämän Persian valtakunnan perusalueita siinä sitten. Mutta kaupankäyntiin perustuva talousjärjestelmä, niin tämä ei kestä sitten näitä sotia ja tätä muuttuvaa tilannetta. Eli kun siinä antiikin maailmassa ja vielä kohtuullisen pitkään myöhäisantiikinkin puolella, niin tämä silkkitie on hyvin merkittävä, tai oikeastaan silkkitiet, osittain meriyhteyksiä, useita maayhteyksiä ja niin edelleen, niin näillä ei ole sellaista, kaupankäynnillä ei ole sellaista resilienssiä, joka että se kantaisi tämmöisen jatkuvien sotien ja pitkien sotien vaiheiden yli. Toisaalta sitten, kun suurin piirtein samaan aikaan tapahtuu tämmöistä niin kuin taloudellista ja poliittista taantumista niin siellä Kiinan päässä kuin täällä Euraasian länsipäässäkin, niin sillä on entistä pienempi joukko, joilla on esimerkiksi siellä lännessä varaa maksaa sitten jostain kiinalaista silkistä. Silkki on toki Bysantillehan se on äärimmäisen tärkeä juttu ja siellä itse asiassa omaa silkin tuotantoakin on, mutta että silkki on se edelleenkin se tärkeä hyödyke, mutta se rahavirrat alkaa heikkenemään ja kauppaverkostot
murtumaan siinä, ja nämä jatkuvat sodat ja konfliktit on siinä avainasemassa. Ja vaikka siellä on hyvinkin merkittäviä tällaisia sotapäälliköitä vielä loppua kohden, niin sielläkään, niin kuin ei siellä läntisessä maailmassa, ei ole oikein semmoista niin kuin ymmärrystä niin kuin taloudesta. Tämähän on semmoinen erikoinen piirre, mikä kattaa niin kreikkalaiset, roomalaiset kuin sitten nämä Persian eri inkarnaatiot, että sillä semmoinen, mitä voitaisiin kutsua niin kuin taloustieteelliseksi näkemykseksi, niin se on hyvin, hyvin huteralla pohjalla kaikkialla. Ja tämä niin kuin kauppaverkostojen heikkeneminen ja maataloustuotannon heikkeneminen, johon vaikuttaa kylmenevät sääolot itse asiassa tuossa myöhäisantiikin aikaan, niin rapauttaa sitä pohjaa. Ja Persian valtakunnassa tehdään sama ratkaisu kuin Bysantissa, että kun kauppa vähenee, maatalouden tuottavuus vähenee, niin lisätään veroja. Paikataan se sillä tavalla se valtion kirstu. Ja tämä tekee ihan saman homman Persian valtakunnassa kuin mitä se teki sitten Bysantissa. Ja vielä sitten sitä koheesiota tässä tapauksessa heikentää vielä se, että kun nämä Bysantin alueet on hyvin pitkälle niin kuin hellenisoituneita, tietyillä alueilla toki latina on edelleenkin verrattain merkittävä, mutta että tämä Sassanidien Persia tai Iran, niin se ei niin kuin persialaistu ne alueet. Eli mikä on myöskin aikaisemmassa vaiheessa ollut, niin kuin, tai myöhemmissäkin vaiheessa, aikaisemmassa vaiheessa, että se persialainen yläluokka on verrattain pieni osa sitä valtakuntaa, ja toisin kuin roomalaiset, niin siellä ei synny tämmöistä niin kuin etnisyydestä irti olevaa ikään kuin valtioideaa. No, Persia keksii tämän saman homman, minkä Bysantti, osittain tässä kilpailullisessa tilanteessa ja valtakuntien välisessä sodassa, että se uskonto nostetaan mukaan siihen politiikkaan. Sillä lipumalla Persiasta tulee tosiasiallisesti zarathustralainen teokratia, jossa tämmöiset niin kuin papistotaustaiset ministerit on hyvin vahvassa asemassa, ja itse asiassa pari mahtavinta ministeriä tosiasiassa kuninkaiden kuningastakin merkittävimpiä vallankäyttäjiä. Tämä on Iranin historian ensimmäinen teokratia, tämä antiikin zarathustralainen teokratia, ja Iranin historiasta voidaan sillä pikaisesti todeta, että zarathustralaiset tekee siitä teokratian. Heitä on tänä päivänä muutama 10 000 jäljellä. 1400-luvulla Safavidit, sufilainen dynastia, tekee Iranista toisen kerran teokratian, sufilaisen teokratian. Tänä päivänä sufilainen islam on marginaalissa Iranissa, ja nyt siellä islamilainen tasavalta vieraannuttaa sitten väestöönsä sitten taas valtavirran islamista. Tämä on Iranin historiassa hyvin mielenkiintoinen tämä teokratia- ja sekulaarivaltio vaihtelu, koska niin kuin yhteiskunta ja uskonnot on perinteisesti sekulaareja ollut, mutta sitten silti siellä aina pitää kokeilla sitä teokratiaa välissä. Mutta zarathustralaisuudesta tulee tämmöinen propagoitu valtiouskonto, johon kuuluu pakkokäännytykset ja niin edelleen. Ja tämä tuo tähän sitten Bysantin ja Persian välille tämmöisen jännitteen. Nämä sodat saa uskonnollisen vivahteen, kristitty Bysantti tai Rooma, niin kuin persialaiset sanovat ja arabit sanovat vielä pitkäänkin, ja sitten zarathustralainen Persia. Molemmat sitten suhtautuu tämän uskonnollisen elementin mukana myöskin epäluuloisesti sitten siihen vastapuolen sakkiin, eli Persian valtakunnassa vainotaan kristittyjä, ja Bysantissa vainotaan sitten niitä vääränlaisia kristittyjä, mutta myöskin erityisesti ei-kristittyjä, ja tähän sitten väliin niin kuin jää se porukka, joista kuitenkin suurin osa ei ole kreikkalaisia, eikä ortodokseja, ei ole persialaisia, eikä zarathustralaisia. Ja tämä syö molemmilta valtakunnilta sitä kannatusta siellä. Persiassa oli myöskin tämmöinen vahva maanomistajaluokka, ja se maanomistus oli siellä erittäin keskittynyttä, joka valtionhallinnon näkökulmasta oli tosi kätevä. Siis Sassanidien Persiassa oli vähän samantapainen järjestelmä kuin keskiajan Euroopassa, että nämä maata omistava soturiluokka palveli raskana ratsuväkenä kuninkaat ja kuninkaan armeijassa ja vastasi aika paljon sitä paikallishallinnosta ja muusta sitten. Ja toisin sanoen nämä molemmat valtakunnat
itseltänsä maata kaivavat jalkojen alta. Ja toisaalta sitten tämä Persian valtakunta alkaa myöskin epävakautumaan tuossa 500-luvun aikana ja sitten 500-luvun lopulla, 600-luvun alussa tilanne alkaakin olla heikko. Ja valtakunnassa käydään niin kuin sisällissotia. Tämä Byzantin sisäiset konfliktit, no siellä on pari onnistunutta vallankaappausta, mutta ne ei niin kuin sitä valtakuntaa sinänsä pirsto, mutta se Byzantin armeija saa olla koko ajan polkemassa niitä tulipaloja sammuksi. Mutta nämä Persian sisällissodat on sellaisia, että tämä valtakunta niin kuin välillä hajoaa useampaan osaan näiden vallantavoittelijoiden kesken. Ja juuri ennen kun arabien hyökkäys alkaa käynnistymään, profeetta Muhammedin kuolinvuotena niin kuin päättyy se viimeinen Persian sisällissota. Eli nämä molemmat suurvallat on niin kuin onnistuneet vieraannuttamaan merkittävän osan siitä omasta väestöstään. Näiden molempien suurvaltojen tämmöinen yleinen ahdasmielisyys tekee uusista isännistä huomattavasti houkuttelevampia, ja sisäisissä konflikteissa nämä on heikentäneet sitä omaa toimintaedellytyksiä, ja molemmat on verrattain ansiokkaasti myös rapauttaneet sitä omaa taloudellista pohjaansa. Mutta tämä ei itse asiassa ihan pelkästään niin kuin tähän vaan jää, vaan sitten siellä on tällaisia yhteisiä elementtejä, jotka yhdistää näitä kahta valtakuntaa ongelmien näkökulmasta. Ensinnäkin semmoinen syvään juurtunut ylimielisyys näitä arabeja kohtaan. Kummatkaan entiteetit ei pitänyt näitä arabeja minkään muotoisena uhkana, ja tämä näkyy esimerkiksi siinä niissä ensimmäisissä taisteluissa. Eli kun Persian armeija lähetettiin sitten viimein sitä arabiarmeijaa vastaan, niin vastoin parempaa neuvoa, niin tämä sotajoukko vietiin sinne Eufratjoen länsipuolelle taistelemaan alaville maille ratsuväki arabien armeijaa vastaan. Ja samalla tavalla kun Jarmukjoen taistelussa se Byzantin armeija tosiasiallisesti lyötiin, niin siinäkin kyse oli siitä, että ei sitä pidetty mahdollisenakaan, että tällainen tappio tulee. Ja kun aikaisemmin se tilanne oli ollut se tosiaan, että ne heimokonfederaatioita tulee ja menee, ryöstöretkiä tulee ja menee, niin vielä siinä vaiheessa, kun sieltä tulee ennennäkemättömät armeijat, niin bysanttilaiset kuin persialaisetkin suhtautuu siihen, että tämä on taas yksi tämmöinen arabien ryöstöretki. Ja toisaalta sitten tämä Lähi-idän tilanne oli oma lukunsa, mutta molemmilla valtakunnilla oli sitten se haavoittuvat rajat toisaalla. No, mulla ei tässä nyt sitä Iranin karttaa ole, mutta siitä sinne Kaspianmeren suunnalle kun mennään, niin tämä Iranin sivusta aukesi suoraan sinne Keski-Aasian tasanka-alueelle, ja nämä Keski-Aasian paimentolaiset oli siellä sitten se uhka, mikä sitoo Persian valtakunnan voimia sinne rajojen puolustukseen. Tämä sieltä Ukrainan, Unkarin aavilta mailta tuonne Kiinaan ulottuva aluehan se on sellainen, mitä historiallisesti paimentolaiset on hallinneet, ja siellä mongolit tunnetuimpina, mutta että aina sinne 1400-1500-luvulle saakkahan nämä oli riesa näille vakiintuneille valtakunnille. Ja käytännössä tämä niin sanottujen barbaarien paine piti molemmat valtakunnat siinä mielessä varpaat, että oli pakko varautua siihen, että sieltä pohjoisesta tulee se vihollinen. Byzantin alueella se oli nimenomaan se Balkanin suunta, oli ongelmallinen, ja sieltähän joku kivenheitto Konstantinopoliin, joten sitä linjaa piti pitää kurissa. Ja taas sitten se, että jos sieltä Iranin koillispuolelta päästään hyökkäämään, niin siellä ei ennen niitä vuoristoalueita olekaan sitten mitään, missä se pysäyttäminen onnistuu. Eli nämä molemmat valtakunnat oli pahasti heikentyneitä lähtökohtaisesti, mutta ne ei voinut myöskään, vaikka se tilanne meni sellaiseksi sitten, että varsinkin Persia alkoi ikään kuin romahtamaan, siinä Byzantti menetti laajat alueet, niillä ei ollut missään vaiheessa myöskään mahdollisuutta keskittää sitä kaikkea
kaikkea voimaa, koska niillä oli niitä vihollisia heti rajojen tuntumassa, mitkä oli valmiita hyökkäämään. Sekä Persia että Bysantti näiden barbaarinaapureittensa osalta päätyi hyvin samantapaisiin ratkaisuihin, eli lahjoilla ja lahjuksilla ja maksamalla koitettiin ostaa sitä rauhaa ja sitten palkata palkkasotureita pitämään niitä raja-alueita rauhassa. Mutta molemmilla oli tosiaan hyvin ongelmalliset raja-alueet muuallakin. Ja tässä nyt se juttu juuri on se, että sieltä Arabian suunnalta ei tosiaan tullut koskaan niin kuin vakavaa uhkaa. Mutta sitten kun mennään Byzantin näkökulmaan, niin siellähän 300-luvulla Adrianopolin taistelussa gootit tuhosi melkein koko Rooman armeijan, ja niin Atena ryöstettiin myöskin niissä myöhäisantiikin rytinöissä ja niin edelleen. Eli sieltä pohjoisalueelta oli tullut sellaista uhkaa, mikä oli todellakin niin kuin konkreettinen, jopa eksistentiaalinen uhka. Arabian nimimalta ei koskaan. Ja vastaavasti sitten kun mennään sinne Iranin suunnalle, niin parthialaisethan olivat itse olleet yksi näistä paimentolastaustaisista porukoista, jotka ottivat Iranin haltuun ja perustivat tämän Arsakidien dynastian, jonka Sassanidit sitten syrjäytti. Eli voimavaroja oli pakko pitää toisaalla ja sitten tämmöinen sisäänrakennettu niin ylimielisyys, ja että onhan näiden kanssa ennenkin pärjätty. Toisaalta sitten siinä oli myöskin sellainen homma, että tämä 500-luku oli muutenkin ongelmallinen. Rutto levisi laajoilla alueilla. Ennen kuin nämä sodat oli katkoneet nämä kauppareitit ja siinä loppusuoralla, niin paiserutto, mitä todennäköisemmin, tätä pidetään melko varmasti ensimmäisenä tämmöisenä paiseruttopandemiana, leviää kauppareittejä pitkin. No, mikä tässä on se jutun juuri? No, tämä on sellainen, että Konstantinopoliin, kun tämä iskee, niin ainakin aikalaiskirjoitusten mukaan niin kuin pahimpina päivinä kuolee yli 1000 ihmistä. Tämä rutto iskee nimenomaan sinne, missä on paljon väestöä tiheästi. Kaupunkeihin, mitä paremmat kauppayhteydet ja reitit on, sen nopeammin se rutto sinne leviää, ja sotajoukkoihin. Ja tämä rutto toki aiheuttaa siellä Pohjoisen Arabian niemimaan kaupunkialueella, tiedetään, että siellä se tuho aiheuttaa, mutta tällainenhan ei kauheasti rapsuta paimentolaisia. Heidän keskuudessa ei samalla tavalla kulkutaudit pysty leviämään, toki ne kyllä leviää, mutta että se suhteellinen tuho on huomattavan suuri. Ja tästä tulee sellainen niin kuin epidemioiden sarja, mikä niin kuin myllää laajoilla alueilla, ja mitä todennäköisemmin puhutaan kaupunkiväestöjen osalta niin kuin 10% niin kuin menetyksistä. Ja tämä edelleen romahduttaa sitä taloudellista perustaa, mutta myöskin vie sitten mahdollisuuksia joukkojen värväykselle ja muulle. Tämä 500-luku on myöskin sillä niin kuin ikävä, että tämä on myös kylmä aikakausi verrattuna aiempaan. Jos me katsotaan niin kuin pitkällä aikavälillä näitä ajanjaksoja, niin huomataan se, että ennen teollista aikakautta niin maataloudelle suotuisat sääolosuhteet on yleisesti niitä kukoistuskausia. Se voidaan niin Pax Romanalle ja muulle voidaan laittaa ne 5 hyvää keisaria ja kaikkea muuta kivaa, mutta se on myöskin maataloudelle sellainen hyvä ajanjakso, jolloin on sitä ylijäämää, sama homma Kiinan suunnalla, on sitä ylijäämää, koska tämähän on ennen teollista vallankumousta, maatalouden teollistumista ja tämmöisiä oikeasti globaaleja kauppareittejä ennen kuin voidaan ruokaa kuskata paikasta toiseen. Niin tämä on se perusongelma, että valtava väestön enemmistö pitää olla kiinni ruoantuotannossa. Ja sitten kun tulee niitä parempia ajanjaksoja tai sitten joku muu yhtälössä muuttuu, niin silloin tulee niitä kukoistusaikoja. Eli esimerkiksi vaikka nyt keskiajalla tämä lämmin ajanjakso sattuu samaan kuin raudan käyttö maataloustyökaluissa yleistyy, ja sitten raudasta tehdyllä kääntöauralla voidaan ottaa maatalouden käyttöön sellaista viljelysmaata, mikä ennen oli joko mahdotonta tai hyvin hankalasti käyttöotettavissa. Mutta siis iskee rutto, iskee nälänhätiä,
tulee hyvin ankeita aikoja. Ja tämä on sitten nyt muistetaan se, että niin kuin tämä sotien aiheuttamat kassakriisit, Byzantin tapauksessa myös mahtipontinen rakentaminen, sitä pahentaa nälänhädät, sitä pahentaa kauppareittien tuhoutuminen. Molempien vastaus on tosiasiallisesti verojen korotus. Molempien vastaus sitten tähän väestönlaskuun ja asevoimille koituviin ongelmiin on sitten lisätä sitten niitä sotilaiden pakkoottoja. No sitten on toinen se juttu, nimittäin suurvaltasodat. Tästä en ole mitään vielä maininnutkaan ja jätin sen tähän loppusuoralle. Eli kun tämä Byzantti nousee voimansa tunnossa 500-luvun alussa, ja siinä vaiheessa sitten Sassanidien valtakunta on jo kypsässä iässä, Sassanidien suuruuden aika monella tavalla 200-300-luvuilla, kun saavat suurimmat voittonsa roomalaiset, niin tässä alkaa sellainen niin kuin suurvaltojen turpaanlyöntikisa. Ja niin kuin nämä sodat, niitä käydään sieltä Kaukasukselta, Mustanmeren suunnalta aina Persianlahden rannikkoseuduille, niin itä- ja länsisuunnalla persialaisten äärimmäinen piste on se, että persialaiset pääsee Egyptiin, Jerusalemiin ja Konstantinopolin porteille. Byzantin armeija kykenee uhkaamaan yhtä Persian pääkaupungeista, Tisfunia tai Ktesifonia, niin kuin kreikkalaiset sanoo, Bagdadin vieressä oleva kaupunki, ja vallottavatkin siitä tämmöisen Seleukian kreikkalastaustaisen kaupungin, joka siellä myöskin silloin oli. Nämä suurvallat käy raakaa sotaa, ja vaikka siellä nyt onkin niin kuin pyrkimyksiä siihen rauhaan, niin tilaisuus tekee varkaa monessa tapauksessa. Eli kun silloin aikaisemmin siitä mainitsin, että siellä on näitä vallankaappauksia ja sisällissotia, niin nämä epävakauttaa toinen toisiansa. Tuetaan vallantavoittelijoita, hyökätään silloin, kun toinen on heikoilla, ja tämä jatkuva sotiminen taas pahentaa niitä ongelmia, ja nämäkin sodat pääsääntöisesti taistellaan siellä, mitkä ei ole näitä kreikkalaisten tai persialaisten alueita. Eli siitä Anatolian, suurin piirtein nykyisen Turkin eteläpuolelta, sinne Zagrosvuorille, Iranin vuoristoalueelle, Kaukasukselle, sieltä Egyptiin, Arabian niemimaata kohti ja Persianlahden rannikoille. Tämä on se alue, missä näistä sodista pääosa niistä taisteluista käydään, missä ne on niin kuin tuhoisimpia. Eli tämä väestö, mitä siellä elää, niin kärsii lähes jatkuvista sodista. Tuo syklihän on sellainen, että jokaisen ihmisen elinaikana, jos kohtuullinenkin elinikä on, niin käymään useampikin sotaa. Niitä yritetään kyllä niin kuin rauhoja solmia. Tuohon mahtuu muun muassa yksi ikuinen rauha, niin josta ei kovin ikuista tullut. Seuraava rauhansopimus olikin ihan suoraan, että 12 vuotta. Sekä ei tainnut ihan pitää. Ja tämä on niin kuin siellä taustalla myös. Tämä vieraannuttaa välillä alueella olevaa väestöä, ja sitten tämä, kun persialaisten armeija menee Jerusalemiin, niin sieltä sitten viedään myöskin tämä tärkein, siinä vaiheessa kristittyjen tärkein pyhäjäännös, eli tämä risti, mille Jeesus oli naulattu, tai näin väitettiin, ja näissä rutiinoissahan se alkaa sitten pirstoutumaan se risti, ja niitä reliikkejä on niin kuin tänä päivänä niin paljon, että sitä arvioitu, että se Jeesuksen risti on täytynyt painaa semmoinen 1000-2000 kiloa sitä puutavarasta päätellen, miten paljon sitä on jäljellä. Mutta tosiaan niin tämä on uskonsotaa myöskin loppusuoraa kohden sarakustralaisten ja ortodoksisten kristittyjen, ja siinä sitten nämä välissä olevat kärsii kaikkein eniten. Ja just ennen, kun Muhammed kuolee, hän on sanonut se 632 vuoteen mennessä yhdistetty Arabian niemimaa, niin tuossa käydään 26 vuotta suurvaltasotaa. Ja niin kun se äärimmäinen piste on se, että persialaiset hallitsee Egyptiä, koko Lähi-Itää, Persian armeija käy ihmettelemässä Konstantinopolin muureja, mutta niille ei pysty mitään tekemään, aika nopeasti palaavat. Ja tämä sota sitten päättyy siihen, että palataan siihen sotaa edeltävään tilanteeseen, status quo ante bellum, ja valtakunnat vetäytyy niille vanhoille rajoillensa. Ja tämä on
Tämä on se lähtökohta, missä sitten tämä niin kuin aletaan mennä sitten siihen, että 630-luvun alussa sieltä Arabian niemimaan suunnalta kajahtaakin. Ja tämä on se syy, että siinä vaiheessa, kun sitten näiden suurvaltojen pitäisi kyetä vastaamaan siihen hyökkäykseen, niin nämä molemmat on ihan niin kuin henkihieverissä. Ja tämä on myöskin keskeinen syy sitten siihen, että miksi yksi taistelu Jarmukjoella aiheuttaa Bysantille sellaisen tyrmäyksen, että se ei pysty sitä enää nousemaan, ei ole miehiä, ei ole sotakassassa rahaa. Iran pystyy vielä toisen suuren armeijan kokoamaan, eli se ensimmäinen armeija, joka kohtaa muslimit Eufratjoen länsipuolella. Siinä tosin kaatuu Iranin komentajista kaikkein pätevimmät ja luotettavimmat ja parhaimmat. Se on niin kuin tuho siinä mielessä, että Persia pystyy vielä armeijan rakentamaan, mutta sieltä ei enää löydy sitten niin päteviä johtajia. Persia lyödään käytännössä sitten kahdessa suuressa taistelussa. Ja tämmöinen tilanne siinä taustalla on. Tämä arabit, kun lähtevät sitten sitä valloitustaan tekemään, niin tahtihan on sitten melko lailla huima. Hyppää sinne. Tahtihan on sitten melko lailla huima. Palataan sinne alkupäähän. Siitä jää yksi. No, sinne. Tahti on sitten aika huima, kun se sitten sotakone lähtee vyörymään. Ja tosiaan, kun sieltä nämä ensimmäiset suuret voitot saadaan, niin siellä sitten hyvin nopeasti niin kuin puolet vaihtuu. Ne itse asiassa ne ensimmäiset valloitukset Mesopotamian, nykyisen Irakin, Syyrian ja sitten tämän Levantin alueella, nämä on sitten sitä, mitkä tuo sille muslimiarmeijalle sitä aikakautensa modernia sodankäyntitaitoja ja teknologiaa, eli hyvin nopeasti he löytää paikallisia liittolaisia. Näistä osa, varsinkin yläluokan edustajia, sitten alkaa kääntyä aika nopeastikin siinä tähän uuteen uskontoon, mutta että siinä vaiheessa, kun niin ne ensimmäiset sodat ja taistelut jo käyty, niin se ei ole enää sitten vaan mikään paimentolaisten heimoarmeija, vaan siitä on tullut oma aikakautensa tehokkain sotakone, joka kykenee myöskin sitten iskemään näitä linnoitettuja kaupunkeja vastaan. Tämähän oli se, mihin niin kuin nämä Arabian niemimaan heimot ei luotettavasti koskaan pystyneet aikaisemmin. Sotajuonilla, soluttautumalla, yllätyshyökkäyksillä ja muilla kyllä toisinaan vallottivat kaupunkeja ja linnoituksia, mutta se, että siinä vaiheessa, kun tämmöinen paikallaan asuva väestön perustuva suurvalta on niin kuin hälytystilassa, niin se toinen tai kolmas yllätys ei enää yleensä niin kuin onnistu. Ja toisaalta sitten nämä rajaseudulla, niihin oltiin totuttukin, niin niiden kanssa sitten osattiin paremmin toimia. Mutta kun näitä paikallisia liittolaisia sitten alkoi löytymään, esimerkiksi siihen hyvin varhaisessa vaiheessa näiden ensimmäisten kalifien rinnalla siellä on sitten näitä persialaistaustaisia komentajia, niin löytyy sitä sitten sodankäyntiteknologiaa, jolla pystytään sitten nämä kaupungit sitten vallottamaan. Ja käytännössä siinä sitten käy sillä tavalla, että tämä Bysantti menettää juurikin ne alueet siellä Lähi-idässä, jotka on jatkuvien sotien ja vainojen ja muiden niin myötä toisaalta heikentyneet, toisaalta sitten niin kuin lojaliteettimurskana. Bysantti menettää sen Egyptin. Tämä on valtava menetys valtakunnalle, ja Bysantti käytännössä sitten seuraavat vuosisadat niin kuin kokoaa itseänsä oikeastaan niin kuin tämän tappion osalta. Bysanttihan nousee kylläkin sitten Lähi-idässä niin todella vahvaksi valtioksi
siihen vuosituhanteen taitteen lähestyessä, kunnes siellä sitten taas tapahtuu sitten uusi voimatasapainon muutos. Mutta Persian romahdus on kaksi suurta taistelua, aiheuttaa siinä sitten tämän laajan vastarinnan romahtamisen. Sitä kyllä jatketaan, se on aika lailla semmoinen niin kuin toivoton taistelu. Siinä on Iranin tämmöisessä myyttisessä historiassa ja osittain ihan oikeassa historiassa, sillä vastarinnalla on niin kuin hyvin suuri merkitys, että se vaikka valtakunta niin kuin lyötiin, niin sitä vierasta valtaa vastaan taistellaan. Nämä viimeiset Sassanidit, armeijarippeet ja jotain muuta porukkaa, tätä sakkia niin kuin pakenee kahdelle suunnalle, sitä yläluokkaa sinne Kiinaan, ja Kiinan keisarin hovista sitten nämä viimeiset Sassanidit saa turvapaikan parin sukupolven ajan näitä persialaisia palvelee siellä Kiinan armeijassa komentajina, ja on mukana siinä sitten, kun Kiina vallottaa tämän Xinjiangin alueen ensimmäisen kerran historiassaan, eli ne pohjoisen aavikkoalueet sieltä, niin siellä on persialaiset sitten elättelee siinä vaiheessa vielä toivoa sitten, että Sassanidien dynastian paluulle Kiinan tuella, mutta 700-luvun puolella sitten käydään Talasjoen taistelu, jossa tämä Kiinan keisarillinen armeija kokee raskaat tappiot arabiarmeija vastaan. Mutta tässä se on sellainen, että sitä on mietitty, että onko se niin sepitetty koko homma, mutta tosiasia on, että se islamilaisen maailman ja Kiinan raja syntyy siinä 700-luvun rähinöiden aikana. Siellä ehkä on ollut sellainen suuri taistelu, johon on ehkä liittynyt sitten se, että siellä on ollut näitä valtakuntansa menettäneitä persialaisia. Siis tänä päivänä Kiinasta löytyy, heidän patsaitaankin löytyy ja muista kirjoituksia sieltä että nämä on ihan todellisia henkilöitä, mutta se 700-luku sodat sitten Arabian ja kiinalaisten välillä tai taistelut ainakin määrittää sen Keski-Aasian rajan. Sassanidit katoaa sitten niin kuin 2-3 sukupolven päästä sinne niin kuin Kiinan historian hämäriin. Toinen porukka, joille tämä uusi valta ei kelpaa, näitä zarathustralaisia, pakenee sieltä Persian sydänmailta, nykyisen Etelä-Iranin alueelta, ja asettuu Intiaan. Intian nämä parsit on siis näitä arabivalloitusta paineiden persialaisten jälkeläisiä. Heistähän tunnetuin varmasti on edesmennyt Freddie Mercury. Hänhän oli parsi Intian zarathustralainen. Ja sinne pakenee osa siitä porukasta. Iranin historiassa sitten tämä arabivalta on sillä, että se näyttää sille, että niin kun se on Persian valtakunnan tarun loppu. Sitä vähän eteenpäin. Ja jostain sitten nyt tökkii tämä mun kone niin paljon, että niin tulee Persian valtakunnan loppu, mutta niin siinä käy, että se ei ole Iranin loppu. Iranin historialle se on kyllä hyvinkin traaginen vaihe, mutta että sieltä se Iran nousee. Ja tämähän on semmoinen niin kuin yhdistävä tekijä ollut Kiinaan nähen, että se tämän Persian resilienssi on ihan uskomaton. Vieraat vallottajat on tullut ja mennyt, mutta jos ei mikään muu, niin ne on persialaistuneet siinä sitten vallottajat, niin kuin Kiinassa sitten taas kiinalaistuneet. 821 vuonna Tahiridien dynastia nousee valtaan, melko lailla tasan 200 vuotta tämän arabivalloituksen jälkeen. Abdul Karim Sarinkub, iranilainen historioitsija, kirjoitti aikanaan hyvin poleemisen teoksen, jonka nimesi 2 hiljaisuuden vuosisataa. Se viittaa siihen, että tämä arabivalta niin katkaisee tämän Persian historian ja Persian kieli ja kulttuuri niin häviää. Siis 700-luvulla on hyvin vähän niin persiankielisiä niin lähteitä ja muuta. Iran niin vaikuttaa arabisoituvan, mutta 800-luvulla nousee sitten ensimmäinen iranilainen kotoperäinen dynastia, ottaa vanhasta valtakunnasta suurimman osan valtaansa.
Ja nämä tekee sen, mitä nämä heidän edeltäjäisikin ovat tehneet. Tämä uusi valta oikeutetaan toisaalta siellä vanhalla, eli nojataan taas sinne Sassanideihin ja Akemenidien dynastiaan, ovat korostettu iranilaisia. Kieli on vaihtunut, ei ole enää muinaispersia, vaan keskipersia, josta tulee sitten alueiden merkittävin hallintokieli, ja tämä uusi valta on sitten islamilainen, ei zarathustralainen. Tämä on myöskin tämä 800-luvun Tahiridien dynastia ja näiden seuraajat, nämä iranilaiset, islamilaiset dynastiat, nämä on ne, jotka sitten viimeistelee sen Iranin islamisaatio. Eli tuossa vaiheessa vielä laajoilla alueilla ei-muslimiväestö enemmistönä, mutta sitten 800-luku, 900-luku, viimeistään 900-luvun lopulla muslimit on ehdottomassa enemmistössä koko valtakunnan alueella. Ja se, miksi nämä valtavat alueet Pohjois-Afrikasta syvälle tuonne Lähi-Itään nimenomaan arabisoitu aika nopeasti, siis niin kuin Pohjois-Afrikassa toki siellä on berberitaustasta väestöä edelleenkin merkittävästi, mutta nämä arabisoituu, mutta Iran ei arabisoidu. Ja siinä on kaksi perusseikkaa, se, että nämä onnistuu niin kuin sulauttamaan sen vallottajansa itteensä siinä. Tämän persian kielen ja kulttuurin resilienssi on niin vahva, että se selviää siitä uskonnonvaihdoksesta. Ja toiset sitten siellä on sellainen vähän synkkäkin vaihe historiassa, nimittäin tämä islamilainen valta, kun se verrattain kivuttomasti iski sinne Lähi-Itään ja Pohjois-Afrikkaan, kauheita kapinoita ja muuta ei ollut, niin siinä vaiheessa, kun mennään tuonne Zagrosvuorten itäpuolelle, karkeasti voi sanoa, että toi Tahiridien dynastia länsiraja noudattelee sitä vuoristoaluetta siinä suurin piirtein, mikä Iranin länsialueella on, niin kun se sinne se arabivalta tulee, niin se ei enää olekaan vapauttaja ja muuta näillä. Sieltä Persiaan tuossa näkyy tuo Shiraz, joka on sen lähettyvillä, on se Akemenidien ensimmäinen pääkaupunki Pasargadae, eli Persepolis kreikkalaisille, niin sieltä tuonne Mustanmeren rannikolle olevilla alueilla niin nämä ei olekaan mitään vapauttajia. Hyrkania, eli tuo Mustanmeren eteläpuolen alue Iranille, Mazandaran ja Gilan, siellä tapellaan toista sataa vuotta muslimeita vastaan, haastetaan ihan avoimesti Abbasidien dynastia, ja Iranissa nähdään äärimmäisen raaka kapina, joka hetkeksi työntää nämä Abbasidien voimat pois, ja siellä tapahtuu tämmöinen, mikä nykykielellä kutsutaan etniseksi puhdistukseksi. Siellä tapetaan Zagrosvuorten itäpuolelta kaikki arabit tai puoliksikin arabit, jotka kiinni saadaan. Tämä on niin sellainen, että kun meillä on lalli, joka pisti yhden piispon hengiltä, niin Iranin historiassa on tällainen, mikä niin tänäkin päivänä vetoo näihin iranilaisiin kansallismielisiin. Ja sitten tämä Tahiridien dynastia, joka tekee persian kielelle kunnianpalautuksen, pelastaa tämän Iranin arabisoitumiselta. Toisaalta sitten toinen kalifi Omar, joka oli siis kolmas kalifaatin hallitsija, hänet sitten surmaa myöskin persialainen salamurha, ja siinäkin taas tämmöinen historian ironia on siinä, että kun Rooman keisari viimeinen on Romulus Augustus, jossa yhdistyy Rooman ensimmäisen keisarin ja perustajan nimet, niin Nahavandin taistelu on se, missä tämä Persian valtakunta lyödään lopullisesti polvilleen. Firuz Nahavandi -nimi tarkoittaa voittoisa Nahavandi tai Nahavandin voittaja. Ja hän tappaa sitten tämän kalifin, ja tänäkin päivänä, niin kuin vaikka Iran on islamilainen tasavalta, niin Firuz Nahavandi on tämmöinen merkkihenkilö siellä sitten ja arvostettu ja kaikkea muuta, koska sitten tämä iranilainen islam kytkeytyy hyvin nopeasti sitten tähän persialaisuuteen, jossa tulee sitten tämä vastakkainasettelu arabienkin kanssa voimaan. Mutta Iran palaa sieltä sitten 800-luvulla, hiljaisuuden vuosisadat jää taakse,
ja sitten alkaa tämä islamilaisen Iranin aikakausi. Mutta olisiko nyt kysymyksiä herännyt? Kysymyksiä, kommentteja? Sana on vapaa. No. Se oli hämmentävän pieni. Siis mitä ilmeisesti matala 5-numeroinen määrä joukkoja. Sen on nämä lähteet, mitä sieltä on säilynyt näistä vahvuuksista, niin ne on niin ristiriitaisia ja epämääräisiä, että meillä ei tarkkaa tietoa niin oikeasti ole. Mutta niin kuin, siis nämä taistelut, mitä esimerkiksi tämä Jarmukjoen taistelu, niin joukkojen yhteismäärä on ollut joitakin kymmeniä tuhansia, mitkä olisi ollut ihan naurettava määrä, että semmoinen armeija olisi jonkun Rooman valtakunnan kukoistusaikana heittänyt pihalle. Rooma olisi pystynyt niin kuin, käytännössä siis Rooman valtakunnan 2 legioonaa apujoukkoina oli suurin piirtein sama sotilasvoima, siis mittakaavassa kuin se, mitä Byzantti sai siihen Jarmukjoelle. Et niin kuin muutamia kymmeniä tuhansia. Siitä on erilaisia arvioita. Mutta se kasvu, jokainen voitto toi sitten lisää sitä porukkaa siihen. Ja monin paikoin se, niin se vastarinta suli siitä tieltä, että niin kuin käytännössä siis niin kuin toi Zagrosvuorten länsipuoliset Iranin alueet niin sortui hyvin nopeasti ja sen jälkeen se koko ajan meni tiukemmaksi ja tiukemmaksi se vastarinta. Mutta tämä loppujen lopuksi sitten, niin kun mennään sinne 700-luvulle, niin kun 710 muistaakseni tai 720, kun muslimit ylittää sen Välimeren ja pääsee sinne Espanjan Portugalin alueelle sotimaan, heidäthän kutsutaan sinne tämmöiseen goottien kyllä väliseen sisällissotaan osallistumaan. He kyllä voittaa sen sisällissodan, mutta eivät sitten sieltä suostu poistumaan. Niin nämä on jo sitten niin kuin lähinnä berbereitä. Eli nämä niin kuin Iberian niemimaan musliminvalta nojaa niin kuin nimenomaan pohjois-afrikkalaistaustaisia. Mutta että se alun armeija, niin kuin, se on muutamia kymmeniä tuhansia ollut mitä ilmeisemmin. Eli niin kuin tämähän kertoo siitä, että miten heikko se Persian ja niin kuin Byzantin ote oli, että niin kuin, ei niillä ollut joukkoja, millä ne olisi voinut miehittää niitä alueita. Että se, kun se käytännössä valta vaihtui vähemmän verottavaan, uskonnollisesti suvaitsevampaan, ja siinä sitten sivussa loppui tämän 2 suurvallan välille keskinäinen turpaanveto, joka oli siis vuosikymmeniä kestänyt yli 20 vuotta pelkästään se edellinen sota, niin sehän niin kuin kelpasi suurelle osalle väestöä. Mutta vastaavasti sitten tämä, mitä siellä sitten Zagrosvuorten itäpuolella tapahtui sitten, että se arabivalta oli sen verran ohut, että arabit sieltä sitten loppujen lopuksi nakattiinkin pihalle. Ja tämän päivän Iranissa arabeja asustelee ainoastaan merkittäviä määriä Khuzestanin alueelle, eli sinne niin kuin tuon Persianlahden pohjoisosissa niin kuin Irakin rajaa vasten siinä näillä öljyalueilla on merkittävä arabiväestö. Sitten. Onko ne arabit, jotka siellä Persiassa on? Onko ne näitä shialaisia? Joo, on. Ja tämä Safavidit, minkä mainitsin, että tämä Iranin toinen teokratia, niin 1400-1500-luvulla ne on nimenomaan ne, jotka shialaistaa Iranin. Eli shialaisuus on niin sinne 1400-luvulle asti aika pieni marginaalinen. Et sunneilla on se poliittinen voima. Shiat Ali, eli Alin puoluehan tämä shialaiset on. He on niin kuin, on siellä niin kuin näitä Egyptissä on esimerkiksi Fatimidien shialainen kalifaatti tai kalifaatiksi julistautunut valtio, mutta shiat on niin kuin vähemmistä melkein kaikkialla ja jokaisesti poliittista voimaa. Mutta 1400-luvulla Iran niin kuin näiden Safavidien johdolla shialaistetaan ja sen takia niin kuin nämä Afganistanin niin kuin, persialaiset eli tatsikit ja Tatsikistanin persialaiset lähinnä sunneja. Eli siinä vaiheessa ei ole enää se niin kuin Iranin valta, ei ole siellä se niin voimakas, että ne olisi kyennyt niin kuin shialaistamaan niitä kaukaisempia alueita. Ja Tatsikistanin alueet muistaakseni eivät missään vaiheessa edes kuulu tähän niin Safavidien Iraniin. Kyllä ajaudun taas ainakin kummalliselle teille. Joo. Mielletään sitä kalifaattiin aika sinänsä tämmöisen aikaan, päättynyt sitten jonnekin rekonkisten aikaan, niin sitten sen karkeasti semmoinen niin
1000 vuoden taaksekaan jatkunut sitten virallisesti kalifaattien osalta. Sitten vielä jatkokysymyksiä. Joo. Tietenkin sinänsä niin aloittaa niin Daeshinkin retoriikassa viljelty sitä kalifaatin justiinsa uudelleen perustamista siksi julistautumista, niin onko se jotenkin verrannolliseksi katsoa vähän tämmöisen uuden Rooman rakentamiseksi sinänsä suuntaan tämmöistä täysin vasta miettiä, mutta lähdetään rakentamaan tai perustellaan sitä asiaa näinkin kaukaisilla luvuilla. Joo, okei. Mennään toisesta suuntaan, niin en kerkeä unohtaa. Joo. Daeshan tai ISIS, islamilainen valtio, miksi sitä haluttakaan sanoa, niin senhän yksi ääneen lausuttu tavoitehan oli Rooman vallottaminen. Ja se on Rooma niin kuin islamilaisessa kielessä, se ensisijaisesti viittaa nimenomaan niin kuin Byzantti ja Konstantinopoli. Mutta että kyllä siellä on. Tämä on se hetki, jolloin 750 ne vallotukset osittain jo pirstoutunut. Kalifin asema on niin kuin sellainen, että ei ole olemassa islamilaisessa maailmassa semmoista niin kuin paavin valintaan liittyvää systeemiä, jossa niin kuin voisi sanoa, että niin kuin kuka on se niin kuin kalifi. Että siinä ei niin kuin pysyvästi vakiintunutta järjestelmää ei niin kuin koskaan syntynyt. Ja niin kuin nämä ensimmäiset 4 kalifia oli helppoja, koska he olivat niin kuin tämän Muhammedin seuraajia ja niin kuin välittömästi heidän niin kuin jälkeen tulleita, että se meni kohtuullisen kivuttomasti, mutta sitten tulee tämä ristiriita, siis tämä Shia-sunni jako, niin perustuu nimenomaan siihen, että alun alkaen ei ole uskonnollinen ero, että kenestä pitää tulla kalifi. Ali ja Alin kannattajat, shiiat, niin katsoo, että kalifin pitää olla niin kuin profeetta Muhammedin se, niin kuin verisukulainen, ja sunnit, niin kuin mitä voisi sanoa, että demokraattinen valinta, eli sopivin, joka on niin kuin umman islamilaisen yhteisön hallitsijaksi sopivin. Ja tämä on niin kuin peruslähtökohta, missä se niin kuin alkaa se repeytymään se ero. Ja kun 700-luvulla sitten se saadaan Koranikirjoihin ja kansiin, niin siitä alkaa se kehitys. Ja huomioarvostahan se, että kun islamin uskossahan on 2 asiaa, mistä se tieto haetaan. Se on se Korani, joka on yksi yhteen Jumalan sanaa. Sen toki tulkinnat on oma sitten taiteenlajiinsa. Ja sitten tämä niin sanottu perimätieto, eli hadith-kokoelmat. Hadith, yksi tämmöinen niin kuin johonkin islamin merkkihenkilö, usein Muhammediin, mutta ei välttämättä liittyvä joku tämmöinen anekdootti. Niin näistä koostuu se, että mitä se, niin se käytännön islam on. Ja näitä hadithheja tallennetaan tuommoinen 1000-luvun alkuun saakka. Eli semmoista niin kuin perimätietoa kirjoitellaan vielä siitä sitten semmoiset niin kuin reilu 350 vuotta Muhammedin jälkeen kirjoitellaan ylös, että mitä ne ovat Muhammed ja nämä ensimmäisen sukupolven muslimit, ja sitten vähän riippuu keneltä kysytään, niin kuin sanoneet ja tehneet, ja sieltä haetaan se malli. Ja tämä että nämä ajautuu niin kuin erilleen, niin osittain kytkeytyy siihen, että eri islamin suuntaukset tunnustaa eri hadith-kokoelmia. Että sillä on muutama keskeinen tärkeä, joiden tämmöistä auktoriteettia ei kukaan kyseenalaista, ja sitten on niitä, joita ei välttämättä niin kuin oikein kukaan pidä kauhean vahvoina. Ja nämä niin kuin ajaa sitten sen. Ja se kalifaatti tosiaan, tässä tämä 700-luvun suurvalta, tämä pirstoutuu poliittisista syistä, mutta sitten siitä kalifaatin titteliä aletaan vaatimaan sieltä sun täältä. Ja niin kuin Egyptissä on tämä Fatimidien kalifaatti, joka on shialainen. Almoravien kalifaatti on sitten tuolla Iberian niemimaan suunnalla. Ja nyt täytyy sanoa, että mä en tätä keskiajan islamin historiaa ennen 1400-lukua tunne niin hyvin, että montako kalifaattia siellä olikaan niin kuin yhtä aikaa kaikkein eniten. Mutta sieltä kun tullaan, kun ottomaanit vallottaa valtavan valtakunnan, iso osa Pohjois-Afrikkaa, raja menee taas siellä Iran ja niin kuin Irak-sektorilla, niin ottomaanien sulttaanihan ottaa itsellensä tämän kalifin tittelin. Nyt en muista, onko se Koranissa. Jos ei ole Koranissa, niin se on jossain näissä tärkeimmissä haditheissä on tämä, että niin kuin se tyyppi, joka vallottaa Rooman, siis Konstantinopolin, niin kuin hän on tämmöinen niin kuin
Nyt en niitä terminologiaa muista, mutta joka tapauksessa tämän Konstantinopolin vallotuksella niin ottomaanit saa sitten tämän niin kalifaatista sunnalaisessa maailmassa tämmöisen ikään kuin kiistattoman johtoaseman. Ja shialaisessa maailmassa niitä kalifeja ei olekaan sitten ikuisuuksiin julistettukaan. Safavidit eivät julistaneet kalifaattia 1400-luvulla. Jokunen vuosisata ennen sitä vielä Egyptissä olla. Mutta shialaisessa maailmassahan sitten odotellaan sitä imaamin paluuta, joka ottaa se islamilaisen yhteisön haltuunsa vähän tämmöinen Jeesuksen toinen tuleminen tyyppinen kuvio siinä sitten on. Mutta ottomaanit saa kopin siitä kalifaatista ja käytännössä ovat kiistatta pitävät sen itsellänsä, ja kun Turkki syntyy, Ottomanin valtakunta lakkautetaan, Turkin tasavalta lakkautetaan, niin jossain näissä nuljauksissa sitten se kalifaattikin virallisesti lakkautetaan. Nyt en rupea sanoa vuotta, en muista ollenkaan, että mihin se nyt siellä sitten sattuu, mutta niin kuin se käytännössä siellä niin kuin tähän sulttaanin yhdistyy tämä kalifaatin johto myöskin sitten, ja tosiaan tämä siis niin kuin Ottomanin sulttaanihan oli virallisessa arvonimissä Rooman keisari, ja mitä siellä kaikkea muuta olikaan, eli siellä se ei unohtunut sitten se. Mutta kyllä siis tämä niin kuin paluu Roomaan, sillä oli tämä ajatus siitä, tai on se ajatus siitä, ja sen lakkautetun kalifaatin niin palauttaminen. No mikä on sitten, kun tuossa on ensinnäkin tuo Egypti, jossa oli sitten salaisuutta, niin pelkästään kaikki kävi siellä. Sitten se yhtäkkiä olikin tämä Ottoman ja ne on sunnalaisia, niin missä vaiheessa ne on sunnalaisia? Joo, eli siinä vaiheessa kun Egyptillä oli tämä Fatimidien dynastia, niin väestön pääosa oli sunneja ja kristittyjä. Eli nyt vähän rohkeasti heitän tämän, mutta käsitykseni on, että shialaisista merkittävistä dynastioista ainoastaan nämä Iranin safavidit harrasti niin kuin pakkokäännytystä. Että se, että niin kuin shiat on historiallisesti olleet yleensä vähän maltillisempia muita uskontoja kohtaan ja niin sanotusti vääräuskoisia kohtaan, koska hän suurimman osa olemassaolosta on ollut sitä päähän potkittua vähemmistöä. Ja tästä nyt minulla on mielikuva, siitä on niin kauan aikaa, kun olen Egyptin historiasta lukenut, että nämä Fatimidit ei tehnyt siellä pakkokäännytyksiä, että se oli nimenomaan se yläluokan juttu. Ja niin kuin se tulee, niin Fatima al-Zahra Muhammedin tyttärestä katsovat, että polveutuvat, mikä on islamilaisen maailman niin kuin merkittävin naishahmo. Niin siitä tulee tämä nimitys. Joo. Vastasinko minä sinun kaikkiin kysymyksiin? Joo. Minulla on aina karkka ajatus ja muistipätki, niin ajaudutaan toiseen suuntaan taas. Sitten muita kysymyksiä. Joo. Miten monta sukupolvea Muhammedin jälkeen? Kun mennään tuonne shialaiseen maailmaan, siellä ei tosiaan sitä kalifia ole. Sunnalaisessa maailmassa papistohan ei ole määritelty eikä koulutettu välttämättä. Ei ole niin kriteeriä, kuka voi olla sunnalainen imaami. Shiat alkoi kouluttaa aika varhaisessa vaiheessa niin pappeja tällä muodollisemmin. Ja siellä niin tämä tämmöinen oppiarvojen varaan rakentuva niin pappishierarkia aika vanha juttu. Ja niin ajatolla tarkoittaa Jumalan merkkiä. Se on esimerkiksi niin yksi näistä korkeimmista arvonimistä. No, miten tämä liittyy nyt tähän kysymykseen, on se, että tämä, että jos sä polveuvut Muhammedista, niin se on niin jo lähtökohtaisesti silloin jo arvostettua sukua, ja nämä on sayyideja, nämä. Nyt mä en ole varma, miksi niitä sanotaan arabiankielisessä maailmassa, nyt kun sanoo, miten se persiaksi äänettää sayyid. Ja niin nämä tunnistaa papistossa, shia-papistossa siitä, että heillä on musta turbaani. Ja tämän Iranin suuren johtajan Marza, mikä Ali Khamenei nykyinen ja se perustaja oli tämä Ayatollah Khomeini, heillä on musta turbaani, he katsoo polveutuvansa profeetta Muhammedista. Mutta näähän hämärtyy täysin, ei siellä mitään väestökirjanpitoa ja muuta ole. Siis islamilaisessa maailmassahan siis nämä papit, jos nyt tätä termiä käytetään, niin hehän piti väestökirjaa ja näin, ja verotus ja uskonnot ja muut oli tärkeää tietoa. Ottomaaneilla oli monella tavalla monen Euroopan maahan nähden tarkat väestökirjanpidot,
Mutta siitä huolimatta niin kuin hyvinkin venytellen me ei päästä kuin korkeintaan tuonne niin keskiajalle saakka joistakin niin kuin ihmisistä, niin kuin sukulinjoista, että niin kuin kukaan, niin kuin, joka esiintyy Muhammedin jälkeläisenä, niin ei sillä niin kuin ei voida sanoa, että on näin. Ja sitten eri alueilla on niin kuin tämmöisiä nimiä, sukunimiä, jotka niin kuin liittyy tähän, mutta nyt en rupea kyllä ulkomuistista rohkeasti heittelemään mitään. Mutta tämä termi Sayyid on ihan niin kuin, on profeeta Sayyid ja Sayyidinna taitaa olla se naiselle niin he on niin kuin profeetan jälkeläisiä ja se on sitten joillakin näkyy sitten nimissä, ihan virallisissa nimissä saattaa olla, näitähän niin kuin lisätään sinne ja sitten tosiaan Shia-papi huomaa siitä, että jos on valkoinen turbaani, niin ei ole Muhammedin jälkeläiseksi katsottu ja musta jos on, niin se on Muhammedin jälkeläinen. Näin. Muita kysymyksiä? Tämä oli hirveän hyvä, että tässä niin kuin näki, mä haluan käydä tuon sen Spencerin kirjatkin, kansalainen sivuille, niin se on niin hajanainen, tai siis sillä tavalla, että siitä sai kyllä käsityksen siitä, miten tämä islam levisi. Mutta se kokonaiskäsitys oli niin, kun se aina tuli näitä, se oli niin laaja, oli kaikki Intiat ja kaikki tämmöistä, niin kun oli niin paljon sitä asiaa, että oli vaikea saada semmoista niin kronologista kokonaiskäsitystä. Että se oli hirveän hyvä. Klassikko. Muuta kysymyksiä, kommentteja? Okay. Mutta kuinka paljon nämä itse muslimit tietää näistä asioista? Sehän on aika valikoivaa. Siis niin kuin, sehän riippuu ihan siitä niin kuin, tavallaan koulutustaustasta hyvin paljon, mikä siellä on. Ja sitten niin kuin myöskin se, että näiden alueiden ne nykyiset koulutusjärjestelmät on hyvin tyypillisesti aika ideologisia. Esimerkiksi, niin kuin, mä nyt en muista sillä niin tarkasti niin kuin rupea sanomaan, mutta että mulla on jonkun verran egyptiläisiä tuttuja, niin ei siellä niin kuin kauheasti näihin niin kuin varhaisiin juttuihin perehdytä. Ja Iranissahan taas sitten niin kuin se, mikä ei ole islamin historiaa, niin ei ole niin kuin virallisessa koulutusjärjestelmässä niin kuin juuri millään tavalla mukana. Ja sitten se islaminkin historia on sen islamilaisen tasavallan niin kuin narratiivin toistoa, joka on sillä hyvin mielenkiintoinen, että koskaan niin kuin shiojen historiassa ei ole tämmöistä niin kuin, jumalallisella vallalla oikeuttavaa niin kuin valtionpäämiestä ollut. Että tämähän on niin kuin täysin niin Ajatollah Khomeinin niin kuin tämmöinen sepitelmä, tämä velayat faqih, eli tämä niin kuin uskonnollinen järjestökirjoitus, mikä siellä niin kuin on tämä teokratia. Että se on täysin niin kuin Khomeini ja muutama hänen ympärillä oleva niin kuin sepitelmä. Shiat on historiallisesti ollut epäpoliittisia, mutta taas sitten voidaan sanoa, että tässä on nämä kaksi anomaliaa Iranissa, että suufilaiset shiat, Safavidien dynastia ja nykyinen teokratia, että ne on niin kuin anomalioita sillä, mutta se on niin kuin, tämä nykysysteemi niin kuin ei nojaa siihen vanhaan perintöön ja sen takia moni niin kuin näistä niin kuin tämmöistä perinteisistä shia-popiston kuuluvista niin on vähintäänkin skeptinen sillä, että vaikka nyt jos politiikka hypätään tälle päivään, niin tämä Sistani, joka on Irakin merkittäviä ajatolla, niin hänhän on niin kuin, sillä pitää sellaista kohteliaista etäisyyttä Teheranin suuntaan, että ei nyt ärhentele eikä niin kuin puhu ristiin, mutta ei todellakaan ole mikään niin kuin iranilaisten niin mukaan hyppiäkään siellä. On itse asiassa monessakin tilanteessa tämä porukka asettunut ihan vastaankin sitten iranilaista painetta. Mutta se nykysysteemi siellä ei siis nojaa mihinkään historialliseen islamilaiseen järjestelmään, että se on toisen maailmansodan jälkeen kirjoiteltu se homma. Joskus vielä. Okei, eikä siinä sitten tule. Kiitoksia. Se on selkeästi jäsenelty, mutta PowerPointit hukas. No, tämmöistä se välillä on.
Kyllä.